Miten menee taas? Tuli vaan näyttämään mun headsettejä. Nää on niinku nää Turtle Beach B11 headset. Langalliset. Maksaa niinku 70. Tietenkin tässä on tää mikki. Tossa noin. Tällä mä sitten vähän soundhoorailen muita tyyppejä. Sitten tässä on vielä tää paketti. Se vähän kiiltää tosta, kun siitä tästä muovia vieläkin, niin Air Force B11 Turtle Beach, sitä perus jotain, ja tuossa lukee jotain ranskaksi ja englanniksi, en mä jaksa just kääntää teille mitään näitä. Mut siis, joo. Siis joo, perus gaming headsetti ihan vaan. Ei mikään kauhean edelleenkään kallis ollut, et 70 vaan. Peace out.